Jumaleissen, mikä tuuli tuolla ulkona on. Tuulee kyllä aivan helekutisti. Ja pakkasta on ehkä semmonen joku 4-5 astetta, olisiko. Siinä näkyy sitten myöskin ravintola Rosina. Kyllä vain. Jahas, sittenpä eikun tuota liikenteeseen. Hirveiden erikoistehosteiden kerää. Joo, se olisi Tapanin päivä. Kyllä on tullut syötyä. Voi herri tjyggere. Tuossa just ajattelin, että saattapa olla tota lihaton tammikuu. On tullut niin paljon nyt syötyä, että vieläkin riittää. Lihaton tammikuu. Alkaa ruveta kinkku pursuamaan yllä silmistä ja korvista ja joka puolelta pihalle. Mitenkäs siellä on kanavani katsojat? Oletteko puputtaneet syödä? Minkälaisia jouluruokia on ollut? Kinkku kai se on varmaan semmonen ihan perinteisin. Mut kyllä sitä ihmisiä varmaan, jotka ei kinkkua syö ollenkaan. Että onhan niitä sitten muitakin systeemeitä, mitä pystyy jouluna syömään. Joo, mutta tämmönen pikkuinen videon tynkä tähän Tapanin päivään. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Ai niin, otin muuten neuvosta vaarin ja kokeilin Pepsiä plus sitä 3 leijonaa viskiä miksailla. Aivan tautisen hyvää. Muutamat moksut tuossa tein. Siis en tänä päivänä ole tehnyt.